Ja aivan kauhean hirveän kamalan supermukavaa päivää vain teille kaikille siellä kotona, kiltit, lapset. Ja tervetuloa mukaan Sotungin lukion biologian neloskurssille, eli ihmistä käsittelevälle biologian kurssille. Aiheenamme tänään on hermosolujen toiminta. Hermosoluasioita käsiteltäessä täytyy ensimmäiseksi palauttaa ihan oikeastaan peruskoulun yläaste tyylisesti mieleen hermosolujen rakenteeseen liittyvät keskeiset käsitteet. Tässä on nyt yksi hermosolu. Pannaan tähän vähän näitä perusrakenteita. Naapurisolu täällä sitten näkyy tuossa. Siellä on tuma ja mä laitan nyt tarkoituksenmukaisuussyistä tässä kyseisessä hermosolussa sitten nämä rakenteet tänne. Nythän syvä vanha viisaus kuuluu, että muistuttaa solukeskus aivan tähteä. Impulssi juuri sieltä taitaa lähteä. Ja lähteekin ei ottaa voi se pakkeja, vaan etenee pitkin A-luokan nakkeja. Ja nämä A-luokan nakit muodostavat tällaisen rakenteen kuin viejähaarake, josta käytetään myös hienoa nimeä aksoni, ja tässähän heti kielimiehelle tulee mieleen, miksei kielinaisellekin, että tässä on paljon actionia tämmöisessä aksonissa. Siellä impulssi etenee, ja kahta hermosolua erottaa toisistaan pienen pieni rako, joka on nimeltänsä synapsi. Synapsi-rako, ja siellä synapsi-rakoa toiselta puolen reunustaa päätenappulat, tuolla sellainen on. Päätenappula. Ja sitten taas täältä päätenappulasta seuraavaan hermosoluun päin on näitä tämmöisiä teräviä tähtimäisiä ulokkeita, ja niistä käytetään sitten nimitystä tuojahaarake, eli dendriitti. Ja Johan, tässä tosiaan on jo tässä vaiheessa melkoinen sanasto päntättäväksi. Dendros tarkoittaa puu. Dendrologia on puu, tiede. Ja dendriitti on tuojaharakke. Nämä usein ovat nämä tuojaharakkeet oikeasti tällaisia varsin pitkiä ja äärimmäisen ohuita, monihaaraisia suorastaan. Että tästä tulee tällainen raivopään näköinen tästä solukeskuksesta eli soomasta. Hermosoluihin liittyy olennaisesti tietenkin hermoimpulssi. Ja hermoimpulssit ovat mahdollisia täällä hermosolun solukelmulla olevien tiettyjen proteiinien vaikutuksesta. Näitä proteiineja on kahta päätyyppiä. Siellä on pumppuja ja kanavia. Ja niillä kanavilla erityisesti on sellainen taipumus, että jos ne jossakin kohdassa hermosolua avautuvat, niin ne saavat myöskin naapurissa olevat kanavat avautumaan, jotka taas saavat niiden vieressä olevat kanavat avautumaan. Ja kun me hetken päästä tuossa katsomme sitten lähemmin, että mitä tämä oikein käytännössä tai teoriassa tuolla proteiinitasolla tarkoittaa, että hermosolussa syntyy ja etenee impulssi, niin ymmärrämme silloin sitten sen, että miksi impulssin kulkusuunta on aina tuolta solukeskuksesta poispäin. Itse asiassa täällä synapsissa se kulkusuunta määräytyy, koska nämä päätenappulat sisältävät välittäjäaineita, jotka vapautuvat tuonne synapsirakoon nimenomaan päätenappulasta seuraavaan hermosoluun päin. Kun tässä on tällainen etenemissuunta, niin tätä hermosolua, joka on ennen synapsirakoa, kutsutaan presynaptiseksi neuroniksi. Mä kirjoitan sen nyt vaikka tänne paperin ylälaitaan. Presynaptinen neuroni, eli hermosolu. Ja synapsiraon jälkipuolella olevaa neuronia kutsutaan postsynaptiseksi neuroniksi. Nämä on kaksi tällaista hyvin usein neurologisessa kirjallisuudessa esiintyvää käsitettä. Presynaptinen ja postsynaptinen. Täytyy oikein tavuttaa, että näkee, tuliko se oikein kirjoitettua. Neuroni.
Näissä viejähaarakkeissa eli aksoneissa on tuossa pinnalla vähän niin kuin nakkimakkaran näköisiä rakenteita, ja ne itse asiassa ovat aivan erikoisten solujen muodostamia. Siinä nimittäin on poikkileikkauksessa niin näköisellä tällainen kierteisesti poimuttunut solukelmu. Et jos pannaan tuommoinen A-luokan nakki poikki tuosta viivausottamasta paikasta, niin kas kummaa, siinä onkin tuollaista monikerroksista solukelmua. Ja sen solukelmun on siihen muodostanut tämmöinen solu, jonka tumaa voisi olla vaikka tossa. Siitä käytetään nimitystä Schwannin solu. Näitä Schwannin soluja tuolla sitten on tällainen tasaisin välein tuossa viejäharakkeen päällä. Ja ne muodostavat siihen tuollaisen eristävän kalvon. Lihassurkastumataudissa eli MS-taudissa elimistön valkosolut tuhoaa juuri näitä Schwannin soluja täältä viejäharakkeen päältä. MS-tauti eli multiple skleroosi.